Oikein hyvää huomenta teille kaikille. Oikein mukavaa keskiviikkoaamua. Ja tässä ystävämme Kamran tekee juuri tärkeää työtä, nimittäin se on kyllä kuuma kesä ja loppuun asti, niin mehiläiset viihtyy hyvin. Niin, mehiläiset on noin mahdottoman vilkkaita ja me puhutaan tänä aamuna mehiläisistä ja kuulkaa, niillä on semmosia temppuja, että te ette tiedäkään. Tänään on hyvin monipolvinen lähetys, luonnollisesti Riitta-siskon takaovi, mutta olemme myöskin lujasti päivässä kiinni, nimittäin tapaus kansanedustaja Ranner Ehrlund puhuttaa meitä tänään ja budjetti. Vieraaksi saapuu 2 nuoremman polven kansanedustajaa puhumaan siitä, mikä muun muassa on yksittäisen kansanedustajan vaikutus budjettiin vai onko se yhtikäs mitään. Ja puhutaan myöskin mielenkiintoisesta aiheesta, nimittäin kuolleen meren kääröistä, aivan ainutlaatuinen, historiallisesti mittaamaton juttu. Ihan tuttu ääni sieltä kuuluu, melkein niin kuin olisi mökin terassilla. Niin, mut mennään katsomaan uutisia. Hyvää huomenta. Lisää kääröistä ennen kello 8. Nyt Visa. Hyvää huomenta. Päivästä on jälleen tulossa varsin lämmin ja aurinkoinenkin laajoilla alueilla. Nyt aamuyöllä otetussa säätekokuukuvassa näkyy laaja selkeä alue maan etelä- ja keskiosassa. Pohjoisessa on runsaampaa pilvisyyttä ja lännestä on lähestymässä jo uusia pilviä. Lämpötila ja tästä eteenpäin Pirkko ja Lauri, olkaa hyvä. Kiitos Visa. Ja tässä on kerrostalo ja se on osa aivan ainutlaatuista mehiläistutkimusta koko maailmassa. Tutkija Kamran Fakima Zadek. Hyvää huomenta Kamran, tervetuloa, ja professori Heikki Hokkanen soveltavan eläintieteen laitokselta. No kertokaapa nyt, mikä on tämä kerrostalo ja mitä sillä tutkitaan? Kamran. Joo, sitä on semmoinen biologinen syötätin, jonka sen avusta voi tutkita monet erilaista juttua. Muun muassa raskasmetalli, se voi tutkita. Eli raskasmetallien määriä. Nyt tässä on 4 kerrosta. Onko niin, että kuningatar on tässä alimmaisessa kerroksessa? Heikki. Joo, se on siellä ja itse asiassa kuningatar viestittää sitten, että hän on siellä ja tarvitsisi saada vähän ruokaa ja sitten nämä viestit pitää tätä mehiläisyhteisöä kasassa näin muutenkin. Nehän on hyvin sosiaalisia eläimiä ja he kuuluu niin kuin samaan perheeseen. Ja nyt he saa täällä ruoka täällä ylhäällä ja sitten nämä ei saa ruokaa ollenkaan täällä. Normaalisti ilman ruokaa mehiläiset kuolevat muutamassa tunnissa. Niillä riittää energiaa vaan vähäksi aikaa. Siitä huolimatta tässä kokeessa nämä säilyy elossa päiviä, viikon, riippuu nyt aina siitä tilanteesta. No miten se ruoka sitten täältä tänne kulkeutuu? Jos vaan kerran yläkertalaiset saa ruokaa ja kaikki muut raukat elää ilman ruokaa, niin miten se, tässä ei ole ovia, tässä ei ole mitään, miten se ruoka tänne kuningattarelle kulkeutuu? Joo, ne suusta suuhun ne anna toisia ruokaa. Ne suutelee? Joo, joo. Ja jos heillä ei ole ruokaa, kun Heikki sanoi, että ne kuolee kaikki muutamassa tunnissa. Ja sitä me tiedän, että ne suusta suuhun, ne verkon kautta, ne anna ruokaa toisia. Ne on hirveän solidaarisia. Joo. Onko, Heikki, eläinkunnassa muita lajeja? Siis tämä on aika uskomatonta, vain yläkertaa ruokaa kuitenkin koko populaatio pidetään elossa. Onko tämä ainutkertaista? No tämä on hyvin ainutkertaista kyllä, että ainakin nyt hyönteisillä, niin nämä on vain näillä sosiaalisilla hyönteisillä, jotka tämmöistä tekee. Ja ne todellakin tämä toisten ruokkiminen, ruoan jakaminen, vaikka heilläkin on kova nälkä, he siitä huolimatta antaa tänne alakertaa ja he antaa alakertaa, vaikka on suurin piirtein kuolemassa nälkää. Että se on kyllä tämmöinen vahva vietti. Ja tämä on nyt tämän perheen olemassaolon edellytys, että he toimivat tällä tavalla. Siinä olisi ihmisilläkin muuten paljon oppimista. No entäs sitten tämä raskasmetallisuus, josta puhuttiin? Koska on paljon ihmisiä, jotka on huolissaan siitä niin, että kun hunaja on kotoisin alueelta, joka on vähän epäpuhdas, että se hunaja olisi myös epäpuhdasta. Hunaja aina on puhtas, kun raskasmetalli ja mehiläisiä ne kerää itsensä. Ja hunaja on aina puhtas. Aina puhdas? Joo, Suomessa ainakin.
Joo. Suomalainen hunaja on aina puhdas. Kun me tutkinut sitä vuonna 1998 viime vuonna, ja vaikka mehiläisillä on 100 kertaa enemmän raskasmetalli, hunaja on ihan puhtas. Aika uskomatonta, kun miettii, kun ajatellaan ehkä tätä ekosysteemiä yleensä. Eikö se mene siten, että kun kala syö jotain saastunutta, niin sitten lintu syö kalaa ja niin poispäin, ja näin ollen saasteet leviävät. Mutta siis mehiläisen itse ruhossaan kantaa 100-kertaista määrää raskasmetallia. Ja vain 1% siitä tulee sitten tähän lopputuotteeseen, mitä me syömme, eli hunajaa. Joo, tässä onkin mielenkiintoinen ilmiö sillä tavalla, että siinä ei tietenkään syö toisiaan. Kyllähän nämäkin, jos joku söisi näitä mehiläisiä, niin silloin se akkumuloituisi myös. Nyt jos ajatellaan mehiläisten raskasmetallipitoisuuksia näillä Suomessakin, niillä alueilla, joissa sitä on eniten, niin niissä on jo 10 kertaa enemmän kuin mitä olisi ihmisravinnoksi kelpaava. Eli mehiläisiä ei kannata ruveta paistamaan tai syömään Mä koitan muistaa tämän. näillä alueilla. Mutta todellakin ne siis jollain konstilla ne suodattavat nämä raskasmetallit pois siitä itseensä, joka tarkoittaa sitä, että kun he antavat tätä ruokaa muille mehiläisille ja ruokkii toukkia, niin heillä onkin, jälkipolvella onkin puhdasta ruokaa. Itsestä ei ole väliä, kunhan jälkipolvet saa... Eli nerokas solidaarinen systeemi tämäkin, että jälkipolvi saa aina puhdasta ruokaa, että sillä olisi paras mahdollisuus selviytyä. Kyllä. Kauanko muuten mehiläinen selviää luonnossa kesäaikana? Sanotaan 30 päivää vaan. Se elää kesällä vain 1 kuukautta. Mutta talvena sitten enemmän niin kauan kuin kuningatar elää. No sitten kysymys teille, kun te olette tämmöisiä mehiläismiehiä, niin oletteko te immuuneja mehiläisen pistolle? Joo, kyllä. Me ollaan immuunia ja jos saadaan 50 piikkiä, ei ole paljon Vai haittaa. vaikka tulisi niinku Siis onko tämä kauhean Kamran paljon? ihan ihmemies, Heikki, vai miten tämä on mahdollista? Niin. Joo, mä äsken kysyinkin häneltä, että taitaa olla fakiirien sukua. mutta näin kuulemma on, että mehiläistarhaajatkin enimmäkseen kestää sitä. Että kysymys ei ole siitä, etteikö mehiläiset pistäisi heitä ja etteikö se pikkusen ehkä sattuisikin, mutta se ei sitten aiheuta sen enempää. Että. Vielä ihan lyhyesti tähän, Heikki Hokkanen. Mitä tämä tulee nyt tämä tutkimus antamaan, siis mehiläistutkimukselle ja laajemminkin mehiläistarhaukselle? Mitä uusia avaimia? No, tässä on sen verran niin kuin tätä perustutkimusta, tässä on tavallaan niin kuin uutta tämä, että ne niin kuin, suodattaa sitä ja että ne niin kuin kerää itse, sitä bioakkumuloituminen on tavallaan, että sellaista nyt ei ole ennen tutkittu. Aika vähän on myöskään tutkittu tätä mehiläisten tätä käyttäytymistä, että ne todellakin suusta suuhun antaa ja mitenkä solidaarisesti niistä jakaa. Ja toki se on tiedetty, että tämä tapahtuu, mutta niin kuin tällaisella koejärjestelyllä, missä he niin kuin nälkiinnytetään näitä muita, mutta siitä huolimatta ne, siis tämä on niin kuin tavallaan tätä hyönteisfysiologian, hyönteistieteen mehiläistutkimuksen perustutkimusta siitä. Mitä tämä nyt antaa sitten mehiläistaloudelle, niin sanoisin ainakin, että uskoa siihen, että mehiläiset hoitaa tämän hunajan puhtauden ja että se on niin kuin parasta mahdollista tuotetta, mitä me luonnosta voidaan saada. Että siis uskoa tähän suomalaisen hunajan puhtauteen, niin sitä ainakin, jos ei muuta. Niin, ja joka aamu alkaa hunajalla, niin sitten pysyy flunssat pois. Kiitos teille. Käytiin paljon Kiitoksia. käännöstä. Hyvin mielenkiintoista. Oikein mielenkiintoista. Kohta mennään jumppaamaan ja otetaan taas salsa-rytmit. Kai sä oot oppinut jo. Vähän.